En tiedä, mitä minun poikani saarnasi viime kokouksessa. Hän puhui ihan uuden sanoman, jollaista en ollut aikaisemmin kuullut. Eikä hän ole kuullut aiemmin, mitä minä aion tänään puhua. Koska en itsekään tiennyt ennen kello yhtä. Palattuani hotellihuoneeseeni, istahdin tuoliin, ja Herra puhui. Minulla on kiista Ruotsin evankelikaalisen kirkon ja seurakunnan kanssa. Ja minä sanoin, mitä se tarkoittaa? Mitä se minuun liittyy? En minä tiedä yhtään mitään Ruotsin evankelikaalisesta kirkkoelämästä. En ole kysellyt keneltäkään kysymyksiä. Olen tavannut vain joitakin pastoreita. Ja kun minä puhun evankelikaalista seurakunnasta, tarkoitan sillä yhtä hyvin luterilaisia, helluntalaisia, baptisteja, pelastusarmeijalaisia, kaikkia evankelikaalisia kristittyjä. Jumala puhui minun sydämelleni. Minulla on kiista Ruotsin ja Skandinaavian evankelikaalisen Kristuksen ruumiin kanssa. Ja minä sanon, Herra, mitä sinä minulta haluat? En minä tiedä, mikä sinun riitasi on seurakunnan kanssa. Minulla oli jo sitä paitsi saarna valmiina ja valittuna. Ja Herra sanoi, sinun tulee profetoida. En ole koskaan uskonut enkä sanonut olevani profeetta. Olen yksi hänen lukuisista vartiomiehistään. Ja se, mitä haluan sanoa, sitä en halua puhua lihastani käsin. Minun sydämeni vapisee, värisee. Ja minä haluaisin vain siunata teitä. Haluaisin vain rohkaista teitä. Ja minä en yritä olla lainkaan dramaattinen, mutta jos en tee, mitä Jumala on käskenyt minun tehdä, niin minulla on päälläni pyhä pelko Jumalaa kohtaan. Sillä Jumala rakastaa seurakuntaansa. Hän rakastaa evankelikaalisia kristittyjä Ruotsissa. Siitä minä olen täysin varma. Enkä minä ole tullut tänne loukatakseni ketään. Mutta kun Herra osoitti minulle, mitä minun täytyy jakaa teidän kanssanne, niin minä sanoin, että en minä pysty tähän. Kuka minä kuvittelen olevani, että tulen Ruotsiin ja tuon tällaisen oikaisun sanan, tai tuodakseni näin vahvan sanoman? Ei amerikkalainen saarnamies. Ja Herra sanoi, jos sinä et sitä tee, sinun pitää muistaa, mitä minä sanoin Hesekielille. Jos vanhurskas tekee syntiä, etkä varoita vanhurskasta, niin sinä et pelasta sieluasi, ja minä pidän sinua vastuullisena. Ja niinpä suurella vavistuksella minä haluan, että sinä kuuntelet, mitä Jumala puhuu. Minä en halua puhua raivon vallassa, vaan murtuneella sydämellä.
has a controversy with the church, evangelical church in Sweden. Jumalalla on kiista Ruotsin evankelikaalisen kristikunnan kanssa. Menemme Aamoksen kirjan lukuun 3. Luemme ensimmäiset 8 jaetta. Luemme jae jakeelta. Hear this word that the Lord has spoken against you, O children of Israel, against the whole family which I brought up from the land of Egypt. Kuulkaa sana, jonka Herra on puhunut teitä vastaan, te israelilaiset, koko sitä sukua vastaan, jonka minä olen johdattanut Egyptin maasta. You only have I known of all the families of the earth, therefore I will punish you for your iniquities. Ainoastaan teidät minä olen valinnut kaikista maailman kansoista. Sen vuoksi minä vaadin teidät tilille kaikista pahoista teoistanne. Kulkeeko kaksi yhdessä, elleivät ole sopineet keskenään? Will a young lion cry out of his den if he has not taken nothing? Ärjykö leijona metsässä, ellei sillä ole raadeltavaa? Äriseekö nuori leijona luolassaan, ellei se ole saanut saalista? Can a bird fall into a snare upon the earth where no net or gin is for him? Shall one take up a snare from the earth and have taken nothing at all? Jääkö lintu ansaan maassa, ellei sille ole viritetty pyydystä? Nouseeko ansa maasta, ellei saalis ole tarttunut siihen? Puhalletaanko soofartorveen kaupungissa niin, ettei kansa säikähdä? Tapahtuuko kaupungissa onnettomuutta, jota Herra ei olisi tuottanut? Sillä Herra ei tee mitään ilmoittamatta salaisuuttaan palvelijoilleen profeetoille. The lion has roared, who will not fear? The Lord God has spoken, who can but prophesy? Leijona karjuu, kuka ei pelkäisi. Herra puhuu, kuka ei ennustaisi. Father, I'm asking you now to come by your spirit and power. Taivaallinen Isä, pyydän sinua, että nyt tulet pyhän henkesi voimassa. Pyhitä suuni, pyhitä sydämeni. Anna minun puhua vain niitä sanoja, jotka sinä suuhuni laitat. Minä nöyrytän itseni sinun ja tämän seurakunnan edessä. Ja ymmärrän, että olen ainoastaan ääni, joka huutaa erämaassa. Jumala, jos milloinkaan olette Ruotsille puhunut, puhu nyt, puhu kirkkaasti, puhu vakuuttavasti, puhu parantumisen tähden, tuo synnin tunto, ja herätä meidät, virvoita meidät jälleen eloon Jeesuksen nimessä. Verse 1, Amos 3. Ja kesä 1 Aamoksen lukua. This is a word against the whole family. Tämä on Herran sana koko sukua vastaan. To those God has placed his hand upon. Niitä vastaan, joiden päällä on Herran käsi. Niille, jotka hän on vapauttanut. Ja kesä 2. You only have I known of all the families of the earth. Ainoastaan teidät minä olen valinnut kaikista maailman kansoista tai suvuista. Teitä minä rakastan. Hän puhuu omalle kansalleen tässä. Minä olen tehnyt teissä työtäni ja olen valinnut teidät ja siunannut teitä. Te olette minun perhettäni, koska te olette minun perhettäni. Minä kohtelen teitä ihan toisella tavalla kuin kaikkia muita. Sillä se, jota minä rakastan, sitä minä kuritan. Tämä on merkki minun rakkaudestani. Näin hän sanoi Israelille. Minä voisin jättää sinut rauhaan ja antaa teidän mennä synnissänne.
Jos te olisitte maailmasta, niin minä en oikaisisi teidän teitänne. Mutta rakkauteni tähden, koska olette minun sukuani, niin minä ojennan teitä teidän rikkomuksessanne. Jakeessa 3. Kulkeeko kaksi yhdessä, elleivät ole sopineet keskenään? Tässä on meille johdanto tähän kiistaan, joka on esillä. Jumala sanoo, että olette minun sukuani. Mutta minulla on kiista teidän kanssanne. Kulkeeko kaksi yhdessä, elleivät ole sopineet keskenään? Ja minä en voi kulkea teidän kanssanne, niin kuin minä tahdon kulkea. Minä en voi tehdä teidän kanssanne sitä, mitä haluan tehdä, ellemme kulje yhdessä, ellemme kulje sovussa. Ärjykö leijona metsässä, ellei sille ole raadeltavaa? Äriseekö nuori leijona luolassaan, ellei se ole saanut saalista? Anna minun palata jakeeseen 3. Ja anna minun kertoa sinulle, minkä uskon, että mistä tässä kiistassa on kysymys. Kyse ei ole luopumuksesta. Kyse ei ole jostakin järkyttävästä synnistä. Tällaisesta kiistasta ei ole kysymys. Vaan kiista, joka Herralla on Ruotsin seurakunnan kanssa, on yhdessä sanassa. Minä annan sen teille niin kuin Jumala antoi sen minulle yhdellä sanalla. Apatia. Tuollainen veltto, välinpitämättömyys. Hän sanoi, minä en voi kulkea teidän kantanne, minä kanssanne en voi tehdä, mitä haluan tehdä teidän kanssanne. Vaikka te huudatte herätystä, kaikesta siitä huolimatta, Herra sanoo, minä näen apaattisuutta. Minä en tunne tätä lihassani. Kukaan ei ole sanonut tätä sanaa minulle ja liittänyt sitä Ruotsin seurakunnan tilaan. Kun minä katson tätä yleisöä, niin minä koen vain Pyhän Hengen läsnäoloa. Ja samalla kun koen, että Pyhä Henki on niin väkevästi läsnä tässä tilaisuudessa, ja mietin, että miten minä voin puhua tällaista. Miten voin tuolla tällaisen sanan kanssa puhua apatiasta? Jumala sanoi, puhu, mitä minä käsken sinun puhua. Minä näen sydämeen, sinä et. Minä puhun nyt koko evankelikaalisen kristikunnan Kristusruumiille. Minä näen seurakunnassani, Herra sanoo, niitä, jotka ovat minun perheeni ja minun sukuani. Ja me katsomme vain näitä ulkoisia puitteita, kuolleita seurakuntia. Ja Herra osoittaa, että teissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta ilman voimaa. Ja minä kuulen Pyhän Hengen sanovan, rakkauden kädellä. Ei. Tuo ei ole oikein. Sinä, minun seurakuntani, minun perheeni, jotka on minun nimeni otettu, jotka ovat minun sukuani, te, Ruotsin seurakunta, evankelikaaliset, herätyskristityt, olette tulleet tilanteeseen, jossa teissä on jumalisuuden ulkokuori, mutta olette menettämässä sen voiman ja Pyhän Hengen voitelun. Apatian tähden. Kylläisinä tulemme Jumalan huoneeseen. Ja käymme lävitse ohjelmaa.
numerot, jotka on järjestetty niin, että saisimme voimaa ja järjestystä yhteiskuntaan. Ja teistä on tullut suvaitsevaisia. Sama, mitä kuullaan maailman huulilta, kuullaan seurakunnan huulilta. Me olemme suvaitsevaista kansaa. Ei, hän sanoo, te olette penseitä. Te suvaitsette hallitukseltanne sitä, että ette voi puhua homoseksuaalista käyttäytymistä vastaan. Eikä kukaan vajoa polvilleen ja käytä rukouksen asetta. Ei ole kyyneliä, ei ole sisäistä tuskaa. Koska meistä herätyskristityistä evankelikaalista on tullut niin suvaitsevaisia. Herra sanoi tästä apatiasta. Anna minun sanoa, mitä tapahtui. Katso lukua 2. First, let me go to verse 4 in chapter 3. Big tall first. Ensin kuitenkin luku 3 ja 4. Minä puhun niin kuin koen, että Pyhä Henki haluaa puhua kauttani. Ärjykö leijona metsässä, ellei sillä ole raadeltavaa? Leijona ärjyy Ruotsissa. Tämä ei ole suinkaan Juudan leijona, vaan se on se leijona suoraan helvetistä. Hän ärjyy tässä kansakunnassa niin kuin ei koskaan sen historiassa aiemmin. Leijona ärjyy vain silloin, kun sillä on uhri hampaissaan ja sillä on saalis. Se vetää sen pesäänsä ja katsellessaan sitä kuollutta raatoa ennen kuin se syö sen, se ärjyy voittoisasti. Ja nuori leijona nuoret leijonat saavat palasia siitä saaliista. Ajoin eilen tämän seurakunnan tilaisuuteen. Ja siellä jossain valotauluissa kerrottiin helluntai-pastorista ja jotain murhasta. Kenenkään ei tarvitse kertoa meille yksityiskohtia. Minä tiedän vain sen, mitä Pyhä Henki tänään puhuu sydämelleni. Paholainen ärjyy, koska se on hyökännyt Jeesuksen Kristuksen seurakuntaa vastaan. Ja kuvittelee nyt olevansa herätyskristillisen liikkeen johtaja. Olen päässyt sen keskuuteen ja saanut sieltä saalista. Siellä ei ammut yhtään nuolta minua kohtaan. Ei ollut ketään, joka olisi iloisilta voimaa nousta minua vastaan. Siellä oli vain apaattisia ihmisiä. Mitään ei tapahtunut. Sain riehua rauhassa. Ja nyt sanomalehdissä ja televisiossa leijona ärjyy voittoisasti ja ruokkii lehdistöä, nuoria leijonia, jotka haluavat palasen tästä saaliista. Tule kanssani lukuun 2. Miten tämä on päässyt tapahtumaan? I brought you up from the land of Egypt and led you 40 years through the wilderness.
Vers 10. Det var jag som förde er upp från Egyptens land och som ledde er i öknen. Jakessa 10. Minä toin teidät pois Egyptin maasta ja kuljetin teitä autiomaassa 40 vuotta. Minä ymmärrän, että tässä puhutaan Israelin kansasta, mutta apostoli Paavali sanoi näin. Nämä on kirjoitettu meille opiksi. Ne on kirjoitettu meille esikuvaksi. You have a history with me. Ja hän sanoi, että teillä on yhteinen historia minun kanssani. Teillä on vapautuksen historia. Väkevä vapauttaja, joka toi teidät ulos Egyptistä. Jakeessa 11. Minä herätin pojistanne profeettoja ja nuorukaisistanne nasireja. Vai eikö näin ole, te israelilaiset, sanoo Herra. Bland era unga män nasirer, är det inte så, ni Israels barn? Minä haluan sinun kuulevan, mitä Jumala sanoo. Minulla oli kerran väkeviä johtajia teidän keskuudessanne. Heillä oli kuin tuli luissaan heidän palvelutyönsä. Minä olin nostanut profeettoja, nuoria nasireja, jotka erottautuivat tästä maailmasta. Palavia, nuoria nasireja, nuoria profeettoja, jotka halusivat sytyttää koko kansakunnan tuleen. Minun käteni oli heidän päällään. Olin tämän seurakunnan toimistossa tuolla ja näin kuvan veli Petruksesta, jonka ympärillä seisoi 55 diakonia ja vanhinta. Kuvassa voi nähdä ja aistia Jumalan läsnäolon. I was in this pulpit in the early 70s, right here where I stand. Olin tässä saarnatuolissa varhain 70-luvulla tässä samassa paikassa. And I saw hundreds of young people burning on fire. Ja minä näin, miten sadat nuoret paloivat Jumalan tulta. I saw holy prophets of God. Minä näin Jumalan pyhiä profeettoja. I heard a sound. Minä kuulin äänen. A glorious sound. Valtavan äänen. God was raising up a new generation. Jumala oli nostamassa uuden sukupolven. Hänen suunnitelmansa juuri tälle päivälle ja hetkelle. Että nyt nämä profeetat kulkisivat halki teidän maanne. Nämä Jumalalle erotetut nuoret toisivat sanoman Jumalalta tuhansille ja taas tuhansille. He vaeltaisivat ympäri maailman ja voittaisivat miljoonia sieluja Jeesukselle. Mutta sitten tuli apatian henki. Alettiin kaivata menestystä. Ja alettiin huutaa hyvän työpaikan perään. Ei minkäänlaista pyrkimystä itse kieltäytymiseen. Haluttiin mukava talo. Sitten koteihimme tulivat televisiot. Ja kaikki ne laitteet, jotka tuovat koko maailman meidän käsiemme ulottuville. So we let that generation sit in front of television and saturate their minds. Niin me annoimme koko tuon sukupolven istua televisioidensa ääreen ja täyttää mielensä kaikella saastalla. Me teimme profeetoista vihollisen marionetteja. Jakeessa 12 sanotaan, te juotitte nasireille viiniä ja profeettoja te kielsitte, älkää ennustako. Te sanoitte, että olemme väsyneet kuulemaan tuomion sanomaa. Haluatte istua vain mukavalla kirkkotuolilla. Te ette halua itkeä.
Ette halua viettää 2 tuntia rukouskokouksessa, mutta sen sijaan vietetään tunti kaupalla television edessä ja teattereissa. Ja Herran huoneeseen mennään ilman, että sydän on täynnä Jumalan antamaa taakkaa. Ja annoitte nuorukaisille kaikenlaisia hienoja vaatteita, mukavia vaatteita. Ja he sanovat, että emme halua olla Herran palvelijoita ja olla köyhiä loppuelämämme. Ja te olette antaneet heille tätä menestyksen viiniä. Älkää häiritkö meitä. Älkää liikuttako meitä. Älkää tuoko itkeviä profeettoja meidän joukkomme. Antakaa meille kauniita, helppoja sanoja. Katso, minä rusennan teidät siihen paikkaan, niin kuin täyteen kuormattu puima jyrä rusentaa lyhteet, jakessa 13. Ymmärrätkö, mitä Jumala sanoo? Hän sanoo, minä annoin teille kokonaisen kuorman lyhteitä, nuoria profeettoja, nasiireja, täynnä Jumalan voitelua. Mutta te ette menneet koko tietä, kulkeneet koko tietä. Nyt herätyskristillinen seurakunta, evankelikaalinen seurakunta Ruotsissa. Siitä on tullut kuormallinen lyhteitä. Vaunullinen menneiden aikojen herätystä, joka ei, josta ei ole tehty leipää tähän päivään, vaan se on vaipunut apatian alla. Vainiot ovat valjenneet leikattaviksi. Tuolla ulkona on kokonainen sukupolvi, joka on valmiina kääntymään Kristuksen puoleen. Mutta ei ole mitään muuta kuin apatiaa ja vähän historiallisia lyhteitä. Me puhumme menneisyydestä. Onko täällä yhtään sellaista seurakuntaa, joka olisi alkanut täynnä tulta? Niitä, jotka alkoivat rukouskokouksissa, ja heidän sielussaan paloi tuli. He itkivät alttarin ja välillä. He kutsuivat ja olivat valmiita lähettämään nuoria ympäri maailman. Mutta nyt tuo puimajyrä on rusentanut lyhteet sinne apatian mutaan. Och profeten Joel säger att sädet kommer att förstöras. He said, I'm pressed under you. Han säger, jag är pressad under er. Han sanoo, minä olen, minut on rusennettu teidän allenne. Det är nöd för er. Folks, we've lost the whole generation. Ystävät, me olemme menettäneet kokonaisen sukupolven. Ei vain Skandinaviassa, vaan kaikkialla maailmassa. Oli äitejä, jotka itkivät lastensa tähden. Nyt he naureskelevat televisioruutujensa äärellä. Eräs äiti tulee luokseni itkien poikansa tähden. Koska hänen isoäitinsä, joka oli toiminut 50 vuotta lähetystyöntekijänä,
Hän oli Sionin äitejä. Hän tuli kotiin lähetyskentiltä ja istuskeli television ääressä lapsenlapsensa kanssa. Lapsenlapsi rakasti isoäitiään. Tuollaisen uskon kuin isoäidilläni oli, minä haluan, hän sanoi. Hän oli teini iässä tuolloin. Viikkojen ja kuukausien ajan tuo lähetystyöntekijä istui vain televisiontonsa edessä, kunnes hän menetti kosketuksen Jumalaan. Ei enää rukousta, ei enää Jumalan etsintää, vain television katselua. Hän lähti lukioon ja yliopistoon, tämä poika. Mutta ennen kuin hän lähti, hän polvistui isoäitinsä TV-tuolin ääreen. Ja hän sanoi, iso mummi, sinä olit minun sankarini. Halusin olla lähetystyöntekijä. Mutta jos kaikki päättyy näin, jos kaikki päättyy televisioruudun eteen, missä ei ole tulta, ei paloa Jumalan puoleen. Minä en halua olla missään tekemisissä sinun Kristuksesi kanssa. Ja hän luopui ja meni maailmaan, tämä poika. Ja millä seurauksella? Ja kesä 14. Silloin nopeakaan ei onnistu pakenemaan, väkevää ei auta hänen voimansa, eikä sankari pelasta henkeään. Ymmärrätkö, mitä profeetta haluaa sanoa? Hän sanoi, jos et herää, jos seurakunta et herää ja käsittele tätä asiaa, jos et palaa siihen hetkeen, jossa sydän on murtunut, niin teidän nuorukaisenne tulevat heikommaksi ja heikommaksi. Ja he pakenevat Herran huoneesta. Ja kestä 15. Jousimies ei pysy pystyssä. Ja niinpä Herran sotureilla ei ole mitään asetta enää. Nopea jalka ei pelastu. Eikä ratsumieskään pelasta henkeään. Sankareista rohkeinkin pakenee alasti sinä päivänä, sanoo Herra. Herra sanoo, tulee tapahtumaan joukkopako, eksodus. Ja kun kaikki on ovat olleet tyytyväisiä vallitsevaan tilanteeseen. Ja kaikki menee vain, riittää se, että kaikki hoituu ilman, että on sellaista murtunutta sydäntä ja mieltä. Silloin voidaan nähdä vain heikkoutta, hengellistä alastomuutta, mutta ei mitään varustusta helvetin voimia vastaan. Sinä sanot, David, sinä olet maalannut hyvin synkän, pimeän kuvan eteemme. Anna minun osoittaa sinulle parantumiskeino. Anna minun kertoa, mitä Jumala haluaa seurakunnalle. Nehemian kirjan ensimmäisessä luvussa. Verse 1 said these are the words of Nehemiah. Ja kesä 1 sanotaan, nämä ovat Nehemian sanoja.
berättelse. Now if you look this way for just a moment, let me give you the historical picture. Mä haluan antaa sinulle tämän historiallisen kokonaiskuvan. Jerusalem is in ruins. Jerusalem on raunioina. The walls are down. Muurit on revitty alas. And it's all been caused by apathy. Ja kaikki on apatian syytä. Profeetat ovat profetoineet. Te lakkasitte rakentamasta minun huonettani, he sanoivat. Nyt te rakennatte omia huoneitanne. Nyt te olette kiinnostuneet vain omasta elannostanne. Minun huoneessani ei uhrata uhreja. Nyt te haluatte omia kalliita huoneitanne. Ei Jumala vastusta siunausta. Mutta kaikkein vaarallisin asia seurakunnalle on menestys. Olin Saksassa 35 vuotta sitten. Pastori osoitti minulle seurakuntaansa. Me kuljimme sen ohitse. Siellä oli muutamia vanhoja autoja siellä edessä. Ja siellä oli Jumalan palvelus meneillään. Ne oli venäläisiä. Ja minä kysyin, keitä nuo ihmiset ovat? He sanovat, että he ovat Venäjältä tulleita maahanmuuttajia. He ovat niitä kaikkein köyhimpiä venäläisiä. He tulivat, heillä oli reppu selässään ja siellä oli makkaraa. Heille annettiin ja autettiin löytämään majapaikka. Me autamme heitä löytämään työtä. Muutama vuosi myöhemmin palasin sinne. Kuulin samaa tietä saman pastorin kanssa. Ja kirkon edessä oli paljon mersuja ja bemareita. Ei Jumalalle mitään sitä vastaan, että jos joku ajaa mersulla. Kyse ei ole nyt siitä. Ja minä kysyin, ketä nämä nyt ovat? Hän sanoi, että ne on samoja ihmisiä. Ja minä aloin itkeä ja ihmettelin, että miksi minua itkettää. Hän sanoi, sinä itket Jumalan tuskaa. Heistä on useista tullut bisnesmiehiä, hyvin menestyviä. Enää he eivät rukoile. Tuolla he vain keskustelevat nyt seurakunnassa liikesalaisuuksia. Tekevät liikesopimuksia. Mutta liekki on sammunut. They come to Nehemiah. Hanani, his brother, comes. Hans bror kommer. Hänen veljensä tuli. Nehemian veli tuli ja sanoi, Jerusalemin muurit ovat hajalla. Everybody's out for themselves. Alla bryr sig bara om sig själva. Jokainen huolehtii vain itsestään. Raamattu sanoo. They said to me that there's great affliction and reproach. Verse 3. Jakeessa 3. He sanoivat minulle, ne vankeudesta palanneet, jotka asuvat siinä maakunnassa, ovat suuressa kurjuudessa ja häväistyinä. Myös Jerusalemin muurit on hajotettu ja sen portit poltettu. Miten Jumala näin muutti asioita? Miten Jumala voi jälleen rakentaa Jerusalemin? Kuinka temppeli ja sen muurit voidaan rakentaa? Kuinka Jumala voi tehdä uutta maassa? Ja kessa 4 on salaisuus. Tämän kuultuani minä istuin monta päivää itkien ja murehtien. Minä paastosin ja rukoilin taivaan Jumalan edessä. Och jag grät. Jag sörjde i flera dagar och fastade och bad inför himmelens Gud. Verse 6. Let now your eyes open that you may hear the prayer of thy servant which I pray before you night and day for the children of Israel, thy servants. Confess the sins of the children of Israel
which we have sinned against thee, both I and my father's house have sinned. Kuunnelkoot korvasi tarkoin palvelijasi rukousta ja olkoot silmäsi avoimina, kun minä nyt päivin ja öin rukoilen sinun edessäsi ja palvelijaisi israelilaisten puolesta, ja tunnustan synnit, jotka me israelilaiset olemme tehneet sinua vastaan. Myös minä ja isäni suku olemme tehneet syntiä. Antidote for apathy is anguish. Vastalääke apatialle on tämä sisäinen murtuneisuus. Hätä. Monet seurakunnat eivät halua kuulla tällaista sanaakaan. Emme me halua itkeä. We don't want a prophet delving into the depths of our hearts. Me emme halua, että joku profeetta kaivautuu sydämemme sisimpiin. Olen väsyksiin saakka kuullut herätyksestä. Se on silkkaa puhetta. Sillä ei ole enää mitään painoarvoa ja merkitystä. Sillä jos me olisimme halunneet herätystä, meillä olisi seurakunnissamme jatkuvia rukouskokouksia. Se olisi seurakuntiemme kaikkein suurin ja kansoitetun kokous. Jos menette Brooklyniin, New Yorkissa, Brooklynin tabernaakkeli seurakuntaan, joka tiistai-ilta, meillä on rukouskokous. Siellä on 3000 ihmistä, jotka itkevät ja huutavat Jumalan puoleen, kaupungin puolesta. Jos tulet meidän Times Square-seurakuntaamme tiistai-iltana, kun me rukoilemme ja esirukoilemme, seurakunta on tupaten täynnä ja siellä myöskin sivuhuoneissa on ihmisiä. He huutavat Jumalan puoleen hädässä. Anna minun sanoa, mitä minä uskon. Kun terroristit iskivät New Yorkin kaksoistorneihin, se tapahtui 9. kuun 11. päivänä. Me amerikkalaiset kutsumme sitä syyskuun 11. päiväksi. Kaikki muuttui sinä päivänä. Näin minun on käsketty teille sanoa. Jeesuksen Kristuksen seurakunnalle tämä on teidän syyskuun 11. päivänne. Se on kutsu. Se on herätyshuuto. Paholainen ärjyy, mutta Jumala puhaltaa pasuunaan. Niin täällä sanotaan. Palaamme Aamoksen kirjaan. Shall a trumpet, verse 6, shall a trumpet be blown in the city and the people not be afraid? 3:6. Luku 3:6, puhalletaanko Sofar torveen kaupungissa, niin ettei kansa säikähdä. Ettekö ymmärrä, että puhalletaan torveen? Sen tarkoitus on herättää huomiota. Kuningas Jaakon englantilaisessa kuningas Jaakon käännöksessä sanotaan jakessa 6. Shall there be evil in a city and the Lord hath not done it? And what that means, if there is evil in the city, advertised evil, has the Lord not exposed it? Tapahtuuko kaupungissa onnettomuutta, jota Herra olisi tuottanut tai paljastanut? Ymmärrättekö tämän? Hän on paljastanut pahuuden silloin, kun pasunaan puhalletaan. Ja hän sanoo, minä haluan seurakuntani huomion.
Siksi minä saarnasin seurakunnassamme tuon syyskuun 11. päivän iskun jälkeen syönä sunnuntaina. Se oli varoitus, mutta me emme kiinnittäneet siihen huomiota. Ja tästä profeetta Aamoksen tekstistä minä varoitin. Mutta ihmiset sanoivat, että ei, me rakennamme vain isomman ja suuremman. Niin nyt aletaan samalle paikalle rakentaa. Ja sinne on rakennettu semmoinen kristallinen lasinen spiraali, joka kohoaa korkeammalle kuin World Trade Center. Ja, mutta se on täyttänyt profetian Aamoksen kirjassa kirjaimellisesti. Me rakennamme suurempaa, isompaa. Amerikan synti on ylpeys. Seurakunnan ylpeys Pohjoismaissa on apatia. Ja meidät voidaan herättää ainoastaan, kun löytyy nuoria miehiä, Jumalan miehiä ja naisia, jotka sanovat, minä en pidä siitä, mitä minä näen. Minä en suinkaan halua painaa alas seurakuntaa Pohjoismaissa. Mutta nuorukaiset, teistä täytyy löytyä jotain, joka sanoo, minä olen valmis uhrauksiin ja kieltämään itseni, ottamaan ristini. Minä haluan sitä, mitä olen nähnyt isillä olleen. Minä haluan sen pyhän tulen. Jumala, murra minut. Bring me into that Nazarite life. Tuo minut siihen Nasiirin elämään. Erota minut maailmasta. Herra, nosta profeettoja. En tarkoita semmoisia hyvien aikojen profeettoja, joilla on aina vaan siunauksen sanaa. Ja he julistavat lipeviä. Raamattu määrittelee profeetan seuraavasti. He osoittavat minun kansalleni eron pyhän ja epäpyhän välillä. Helighet och orenhet. I have a weeping in my heart. Minun sydämeni itkee. Your flesh and my flesh can't produce brokenness. Meidän lihastamme, sinun ja minun meidän lihastamme ei saa irti murtuneisuutta. Mutta joskus se tulee meidän yllemme, kun Jumalan miehet ja naiset sanovat, oi Herra, murra minut. Anna minun tuntea vastuullisuutta. Anna minun olla yksi herätetyistä. Yksi niistä, jotka etsivät sinun kasvojasi. Näin lopuksi. Olen kuullut ärjynnän. Aamos puhuu tästä apatiasta, joka on tullut. En minä sano, että seurakunta on raunioina, mutta sinne apatia meidät vie. Mutta Nehemia sanoi, kun minä siitä kuulin, kun Jumala asetti minut kasvokkain tuon tosiasian kanssa. Niin tuo hebreankielinen sana tarkoittaa sitä, että minä olin yötä päivää tuskissani ja itkin. Ja minä paastosin. Milloin sinä viimeksi paastosit? Maasi, seurakuntasi puolesta, lastesi puolesta, avioliittosi puolesta. Milloin viimeksi? Edes yhden päivän. En dag bara.
edes yhden aterian verran. God is yearning. Gud längtar. He's pleading. Han vedjar till oss. Jumala vetoaa meihin ja kaipaa saada vuodattaa henkensä meihin. And he's creating a cry. Ja hän on nostattanut sellaisen huudon sisimmässämme. Herra sanoi, jos saarnaisin tämän sanan, pelotta. Hän lähettäisi tämän sanoman halki Pohjoismaiden. Ja herättäisi kansanjoukot. Kaikkialla, missä tämä äänite kuuluu, minä en saa mitään rahaa äänitteistä, enkä minä etsi sellaista. Mutta meidän pitää välittää sanoma ihmisille. Pastorit eivät siihen yksin pysty. Me tarvitsemme jokaisen vanhemmiston jäsenen, jokaisen diakonin ja jokaisen seurakuntalaisen. Kutsukaa yhteen paasto. Kutsukaa kansa rukoukseen. Vaipukaa kasvoillenne Jumalan eteen. Ja sanokaa, Jumala, nyt olet puhunut meille. Olet antanut meille herätyshuudon. Olet puhaltanut torveen. Me emme salli paholaisen ärjyvän. Meillä on väkevät Jumalan sota-aseet, jotka voivat murskata paholaisen voiman. Jeesuksen Kristuksen seurakunta herää. Ota valtaasi paholaisen voima. Minä haluan, että rukoilet minun kanssani tässä tilaisuudessa. Jumala murtaa leijonan ärjynän. Nosta molemmat kätesi ylös. Huuda Jumalan puoleen. Kuule Pyhän Hengen kutsu. Oi Pyhä Henki, sanomalehdet ovat täynnä paholaisen ärjyntää. Hän on ottanut saalista. Mutta on Jumala, sinä sanoit, että se on voitettu. Me käymme sinun vallallasi, leijonan vallan ylitse. Oi Juudan leijona, nouse ja pelasta nimesi. Varjele nimeäsi, nouse nimesi tähden. Tuo meidät polvillemme. Anna meille meidän apaattisuutemme anteeksi. Ja vielä kerran kohtaa meitä. Minä uskon, Herra, että sinulla on jotain hyvää vielä Pohjoismaille. Oi Jumala, me huudamme sinun puoleesi. Vielä kerran, Herra. Tee se vielä kerran. Vuodata henkesi.